Tästäpä se taas lähtee. Jos nyt kun meillä ei ollutkaan alla tuo Chromiumi, niin eihän päästy full screeniin, nyt päästiin. Mennään tällainen teoreettinen suunnittelufilosofia homma, eli kun me näitä olio ohjelmia suunnitellaan, niin ennen kuin niitä tehdään, niin niitä tosiaan kannattaisi suunnitella. Ja suunnitteluunhan on tosiaan apuina kaiken näköisiä filosofioita ja guidelineja ja kumppaneita. Olio-ohjelmointi tosiaan mikä uusi asia, sehän on jotain 40-50 vuotta vanha keksintö, että onhan tässä vuosien saatossa siihen jotain juttuja kerennyt kurut pohtia. Eli meillä on olemassa sääntöjä, suosituksia, malleja. Periaatteessa ohjelmointi kiellettyä sääntöjä. Esimerkiksi Java tuo sellaisen säännön, että moniperintää ei saa käyttää, ei pysty käyttämään, C++ sitä pystyy, sitten on suosituksia. Eli suositus on tietysti, että moniperintää ei käytetä. Mutta se on Javassa se on sääntö ja C++ tosiaan on suositus. Sitten meillä on suunnittelumalleja. Eli esimerkiksi singletonia voidaan käyttää tuolla object-oriented programming tekniksissä, malleja tulee sitten enemmänkin. Ja nämä säännöthän ei ole mitään kiveen hakattuja juttuja. Tai säännöt, suositukset, mallit. Eli ne on osin ristiriitaisia. Mutta sitten taas niistä on tietysti hyötyä, kun ne on kehitetty. Eli ohjelmoijan vastuulle periaatteessa jää sitten miettiä, että onkohan tämä nyt näin hyvä vai eikö ole. Esimerkiksi tuo moniperintä, niin se on Javassa siis kielletty, mutta C++ se on sallittu. Se on C++ sen takia ok, että me voidaan tehdä, koska siellä ei ole erillisiä rajapintaluokkia, niin siellä on tavallisia luokkia, joista sitten joudutaan moniperintämistä käyttämällä. Saadaan niinku rajapintoja käytettyä. Javassa on oma interface. Avainsana me voidaan luoda ihan erillisiä rajapintoja, joten sieltä saadaan. Eli tässä on tällainen ohjelmointikielten välillä on tällainen pieni ristiriita tässä. No, nyt käydään läpi tällainen solid-periaate. Tämä on ihan kätevä. Toi D menee vähän vaikeaksi tälle kurssille, mutta noin 4 ensimmäistä kirjainta lienee ihan ok. Tosiaan toi OOPT kurssi, D-vaiheen kurssi, niin siellä näitä käsitellään syvällisemmin, tulee tutuksi. Ja luonnollisesti taas kerran, niin Wikipediastahan löytyy valtavan kattava kasa kaiken näköisiä artikkeleita, esimerkiksi tästä Solidista, mutta myös kaikista muista suunnittelumalleista. Eli Solid, 5 englanninkielistä kirjainta, S tulee tuosta SPR:stä, eli Single Responsible Principleista, O tulee OCP:stä, eli Open Close Principleista, ja LLSP:stä, joka on Least Scope Substitution Principle, ja sitten IISP:stä, Interface Segregation Principle, ja D, eli DIP, eli Dependency Inversion Principle. Ja käydään nämä 5 säännöstä tästä nyt sitten läpi. Eli Single Responsible Principle. Jokaisella luokalla tulisi olla vain yksi vastuualue. No, tämä on nyt tullut tässä kurssin aikana tietysti selväksi, että me tehdään sellaisia luokkia, että ne vastaa tasan ja vain ja ainoastaan yhdestä asiasta. Vaikka olisi kaksi hyvin samanlaista asiaa, niin ne on kaksi erillistä luokkaa. Eli verkon yli tietokantaan, tiedostoon, niihin kaikkiin kirjoitetaan, mutta niitä vastaa eri komponentit. Ne voi käyttää hyväkseen samaa kantaluokkaa, eli jotain kirjoitusluokkaa tai rajapintaa riippuen meidän suunnittelusta, mutta lopullinen toteutus on kuitenkin omassa luokassa. Eli jokaisella luokalla on vain yksi vastuualue. Me ei ruveta dumppaamaan yhteen luokkaa liikaa sisältöä. Open Closed Principle. Luokka on avoin laajennukselle, mutta suljettu muutoksille. Eli kun me koodataan se luokka valmiiksi ja sitten joku alkaa sitä käyttää, niin siihen ei enää tehdä muutoksia. Eli jos siihen aletaan tekemään muutoksia, niin sitten se rikkoo jonkun, joka käyttää sitä luokkaa. Eli joku toinen ohjelma, toinen luokka, toinen ohjelma niin saattaa hajota. Sitten totta kai, jos meidän luokassa on virheitä, niin ne tulee korjata. Tietysti dokumentoidaan kaikki tällaiset muutokset. Eli sitä luokkaa ei lähetä muuttelemaan ihan erilaiseksi. Ja
Luokka tulee kuitenkin suunnitella niin, että sitä voidaan laajentaa tarvittaessa. Eli siitä voidaan periyttää joku toinen luokka ja se laajentaa sen toiminnallisuutta. Sellaisena sen pitää olla ok suunniteltu. Eli meidän animal-luokasta voidaan kissa- ja koiraluokat periyttää ja sitä kautta laajentaa sen animal-luokan toiminnallisuutta. Mutta sitä animal-luokkaa me ei enää lähdetä muuttamaan. Tietysti voidaan sitä animal-luokkaa siis laajentaa kyllä sitäkin, mutta että ei muokata siis. Joo. Sitten on tämä Lisk of Substitution Principle, eli kantaluokan olio voidaan aina korvata lapsiluokan oliolla ilman muutoksia ohjelmakoodiin. Eli se lapsiluokka, meidän koira tai kissa, se tulee suunnitella niin, ettei se vääristä kantaluokan toiminnallisuutta, eli se animal-luokka. Luokan toiminnallisuutta ei vääristetä. Eli jos meillä on autoluokasta periytetty Lada, ja niissä on tietysti molemmissa toi Drive-metodi, tai se on siellä kantaluokassa, mutta sitten Lada-luokassa se määritellään uudestaan, niin sen tulee kuitenkin ajaa sitä autoa. Jos se Lada-luokan Drive-metodi alkaa lentämään sitä autoa, niin se ei, silloin me ollaan rikottu tätä sääntöä ja me ei voida enää laittaa lapsiluokan olioita siihen, mihin kantaluokan se on tarkoitettu. Eli silloin me laitettaisiin auto ajamaan moottoritielle ja sitten kun me laitettaisiin Lada ajamaan moottoritielle, niin se lentäisi moottoritielle, missä ei mitään järkeä. Eli ei tällaisia rikkeitä mennä tekemään. Samoin, jos meillä on kantaluokassa joku piilotettu ominaisuus, niin sitä ei saa avata lapsiluokassa. Eli meillä on tuolla vaikka Lada-luokassa joku autoluokassa on check engine metodi, joka on protected, joten ladaluokka pystyy sitä käyttämään. Ladaluokassa se voidaan uudelleen määrittää. Se voitaisiin avata, tehdä siitä public, mutta ei saa tehdä näin. Se ei ole hyvästä. Seuraava oli interface segregation principle. Eli useat räätälöidyt rajapinnat ovat parempi ratkaisu kuin yksi yleinen rajapinta. Eli ei pyritä tekemään isoa, valtavaa luokkaa rajapintaa, johon me tungetaan ihan törkeästi tavaraa, vaan me jaetaan se osiin. Ja sitten saavutetaan sillä se, että se, joka käyttää sitä rajapintaa, niin sen täytyy tietää ainoastaan sitä kiinnostavista asioista. Ja ne muut asiat on heitetty toisiin luokkiin kautta rajapintoihin. Eli tämä on vähän sama asia kuin tässä tämä single responsible principle. Eli yksi vastuualue ja vastaavalla tavalla tehdä räätälöityjä rajapintoja, ei yhtä yleistä. Sitten tämä viimeinen, tämä on vähän hankalampi. Eli dependency inversion principle, luota abstraktion, älä kiinteään rakenteeseen. Tässä siis yritetään selittää sitä, että korkean tason komponentteja ei luoda riippuvaiseksi alemman tason komponenteista, ja korkean ja matalan tason komponenteille määritellään riippuvuus samasta abstraktiosta. Eli tämä ikään kuin vähän kumoaa periytymistä, jossa meillä se lapsiluokka on riippuvainen siitä kantaluokasta. Ja tämän säännön mukaan se riippuvuus pitäisi tehdä erilliseen abstraktioon. Mutta se ei ole tosiaan tämän kurssin idea, ei mennä nyt näin syvälliselle filosofialle. Ja niin kuin nämä kaikki muutkin säännöt, niin näähän aiheuttaa tietysti keskustelua. Mutta on hyvä muistaa, että tällaisia sääntöjä on siis olemassa ja näiden varaan kannattaa. Mitäs mä saan tän nyt pois koko ruudusta? Tässä onkin ehkä tuolta sitten vaan. No, nyt se meni pois. Niin, eli näiden sääntöjen varaan tietysti kannattaa luottaa sitä omaa ohjelmakoodia, kun suunnittelee, niin nämä on keksitty, joten käyttäkää niitä hyväksi.